Me tiedämme, miten vaikeaa autosi korjauttaminen voi olla. Sinulla ei ole aikaa viedä autoasi korjaamolle. Et ole varma, mikä autossasi on vikana, etkä osaa selittää sitä mekaanikolle. Sinulla on vastassa huono asiakaspalvelu, eikä huollon laadusta ole mitään takeita. Tarvitset jonkun huoltamaan autosi vaivattomasti, luotettavasti ja ammattitaidolla. Me Care Finlandilla huolehdimme sinusta ja autostasi. Lisäksi me tarjoamme ilmaisen kotiin kuljetuksen. Kuriirimme noutavat autosi haluamastasi paikasta, kuten toimistoltasi tai jopa kotoasi. Luotettavat yhteistyökorjaamomme huoltavat auton ja me palautamme sen sinulle. Me poistamme kaikki huolet ja vaivat, mitä auton korjauttamiseen liittyy. Care Finland. Me huolehdimme sinusta ja autostasi. Yeah.